Onko sulla nyt selvää, että mä kysyn ihan mitä sattuu, mutta on nyt tauko. Joo. Miten sinä haluat, että minä esittelen? Tai Henkan poikaystävä itse asiassa. Pidetään toi pari kertaa. Ja Terminaattori jää pelaamassa. Niistä. Eivät ei siis puhu mitään. Menikö tää? Mikä? Täällä ollaan taas kasi. Täällä on Jami Jentunen. Jami Juutinen. Juutila. Juutila! Ota uudestaan. Ota. Jani Juutila. Terve. Oliko se, saadaanko me leikata? Mikä se on nyt? Ota uudestaan. Mikä se? Menikö se nyt? Ja täällä ollaan Timo Pesosen kanssa. Terve.